Oikein loistavaa! Vihekasikasi päivää taas! Ja jou! Mä oon ihan tyhmä! Ja tervetuloa katsoa uutta videoa nyt tuolla mun päkästä. Siihen mä sain Penin ja Derviin mun kaverin kanssa, kun huudettiin sen verran lujaa, että kun ensimmäistä kaupan tähtiä soippasta ei tuu mekaippasta muuta kuin arvostaa, mutta sitten tämä isoipa sen nyt voi näyttää. Niin sieltä ne kaksi tyyppiä tuli! Ja vielä huono varuste sitä ennen tosi harvinaista mun kaveri! Koska se on pelannut paljon enemmän bravuja ja sen nimi on Lukas. Voi näyttää tätä kavereista. Se on listalla ykkönen. Tiedä, kattokaa, täällä on niinku näin monta bravuja. Sillä on joku Tyronikin. Mutta tällä videolla tehdään peliä! Ja pelataan vähän Penillä ja Darylilla ja mä en nyt tiedä, mutta siis mun takaa kaveri tässä, että mä en tiedä, saaks videolla kaisessa. Voi sitä edes näy. No, tuuks sä sitten kaveri? Anteeksi, valitustyypit, mun piti laittaa tää ääni hyvien valle, kun Davidi sulkee. Ei, en mä nyt sitä potkaisu tuonne. Syö tässäkin idiootti. Eikö sä saa syötyä? Oikeesti oppiainen vai? Jes, voitto. Ja olisi ihmettä, että jos tämä kuuletaan möynän, niin toi mun kaveri heittää tämä kolikkoa. En tiedä yhtään mitä järkeä, mutta no otetaan jälkeen näköjään vasta myöstä. Katsotaan vähiten pokaaleja. Täällä on Daryl, wuhuhuhu, pelataan Darylia. Pelataan yksi peisi jokkaista, kattokaa kuinka kreivi, tosi huono mä oon tässä. Silkkauksessa tää mun keppi lopeta. Daryl on läskipatta. Niin kuin mun toinen nimi. Mikäs nyt laitat sit liimat sen? Nyt otetaan tää, tästä tää. Eli kivasti saatiin siis superharvinaiset täyteen. Mun takaa tulee Bull Mentula. Ei vaan Bull. Oha, toi oli aika huono näkö. Toi super, toi oli vähän hieman vahinkoa. Harri, toi kun näitä viisi jäljellä. Niitä sä kuolet aivan just. Noin. Bow, mitä hitsiä sä teet? Miten sä et saa noita? Hän sanoi ihan helposti. Mitä säkin teet siellä? No niin, mä oon 11. HP:tä. Minne puskan säkin menit piiloon? Pelkuri, sä oot siellä. Näinkö otat? Onks sä tuolla? Sä annat ihan pelkuri, miksi sä sinne meet? Mitä sä teet, pelkuri? Noniin. Anteeksi. Näinhän helppoa se on. Uusi arvo 10. 10 seteliä saadaan siitäkin. Päätään seuraava. No niin. Tapetaan toi powerpankki tästä. Tapetaan toi pankki tästä. Nyt mun pitää. Hui kamala, nyt et ammu sitä superia tänne päin. Se tuli just tänne päin, okei, kiva. No, miksi mä käytin tän superin tonne? Ei oo paljon yhtään jälkeen. Mitä sä Bull niinku hommaat? Aika surkea oot. Mä oon muuten kevätjuhla tänään koulussa ulkona. Pistäkää kommentteihin, jos tää on teidän viimeinen viikko. Sä oot aika huono!
mut sä et oo mulla todellakaan huono. Nyt enää yksi volyymi meillä molemmilla. Ja mennä pio, jos täällä samassa on se koltti, herran jestas. Tuolla oli just se koltti, järsyttävä koltti. Me saatiin toi superi. Mitä tuo täällä ja sä kuolet. What? Sä oikeesti kuolet. No ei se nyt kauhean ihmeistä. Viime pöikulla on mennyt paremmin kuin tää pöy. Missä se se pelkuri on barli, herra jumala, sä oot surkee. Niin. Päättäkää, näin näette, kun surkimukset tapetaan. Ei mitään, Lukas. Sä vaan käy. Pedi on ihan... Hui kamaa se meinas mut, et... Se tappaa mut. Ei mitään. What? Se ei edes se tappaa. Hui kamaa. Toi oli niin lähellä. Vähän kohtasin, kun mä oon vähän HP:t hallussa. Yes. Niin sinäkin idiootti siitä, et heittää niitä pommeja. Ai mun lähtee voimat tai voimat. Okei, kiitos. Ui, kamala! Mulla on 27 jäljellä tätä. Oi muna. Ei nyt mitään. Oi, tuolla on tommosia kaksi. Mitä säkin teet siellä? Kui kamala, sä Karli kuolee? Se kuoli. Mitä itse? Täällä on näin monta tämmöstä. Ja siitä helppo voitto. En pitää helpompaa ois. Jasso. Päätä vielä yksi peli. Sen jälkeen me jatketaan Lukoksen kanssa täällä iltaa. Kiitos kun katsoitte jo alkuvideon. Tykätkää. Tilatkaa ehdottomasti se kanava. Se on pakko tilata, se on pakko tehdä. Ja katsokaa mun Ruslan Rocket Ishakov highlightit, koska sit kun se saa 1000 näyttökertaa, mäkin saan massia. Jotenka rahaa hautaan, tai no ei nyt mitään hirveästi, mutta se olisi kiva, jos saatais siitä se. Nyt ammutaan tää Bull Mentula tästä, eikä ei vaan Bull. Ja se kuolee siihen NY ja yliajassa nyt. No tosta toi. Mitä täällä tapahtuu? Täällä sataa. Nyt! Saadaanko me russaa? Russaa Darrylillä tapettua! Ennen näkemätöntä! Kyllä. Nyt mun pitää mennä puskaan. Tuolla on joku tyyppi, mä en tiedä mikä. Se on 40. bow varmaan tähän videoon. No ei nyt ihan 40. Se on... Se on Selly-looseri. Ei! Mä menin vähän vahingossa väärään suuntaan. Jee. Yeah. Sitäkin napataan voitto, oksennus kotiin. Ja päätään vielä kerran, vaikka sanoikin, että tää on jo viimeinen. Mä en tiedä, miksi mä taputan, mulla on tässä kaveri. Haluatko sä antaa mulle ohjeita jotain? Ei. Vitsit, mulla on toi... Onks tää niinku pulle niin huono tyyppi? Tää on Daryl. Missä on GoPro vai? Mikä pro? Tuolla on yks. Mä oon saa nää kaikki, kun ei tämä... Roll. Ei tämä ketään liiku. Tää on brokki. Hei, mä saan noin molemmat. Mä saan noin molemmat yhdellä iskuun. Miks mä muuten lähdin tästä pois? 7 jäljellä. 7 jäljellä, kun 7 powercupeja. Tuolla on joku tyvä pull-looseri taas. Looseri. Tähän tossa on yks lipas. Ei lipas, kun siis. No mikä toi nyt onko? Missä looseri on?
Tuola. Moikka, luuseri. Hyvää huomenta. Se uuvi, onko se oikeasti, että mä muka näin sen? Eikö siis, luuliko se, että mä, eikö siis, että... Tässä niinku tuunaa. Pulu. Miten se pulu duunaa? Siitä tuli 20 ja 30. Ja! Koikoita, jos se on. 200, 500, 10. Kiitos, kun katsoit, että tivatkaa, tykätkää. Antakaa mulle massia, se on moi.